todella tehokasta. Kolmatta erää jälleen, 41 sekuntia ylivoimaa ja Tapparalla maali tyhjänä. Se hakee nyt 6-4 vastaan, 3-3 tasoitusmaalia. Vanhat ajat, joku voisi sanoa, että vanhat hyvät ajat tulevat näistä äsken kuulluista kannustushuudoista Vaasassakin mieleen. Virta Lehterälle, viivassa Kemiläinen, Ojamäki. Painottomalla puolella laukoja pakolla. Lehterä laukoo kuitenkin suoraan päin Reijolaan. 12 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä.